Joo, lähdettiin käymään ulkomailla. Toni on niin persona siihen polaarin näkkileipään. Niin Polar bread. Ai että on ihana. Joo, lähdettiin käyttämään Tonia Ruotsissa, että se saa näkkileipää. Kyllä, ja se, kun se ei maksa Ruotsissa kuin 2,70 Prismassa 305. Joo. Ja tietenkin tässä matkalla nälkä tulee ja jotakinhan sitä pitää syödä, niin pitäisikö meidän syödä ulkomailla? Jotakinhan sitä pitää syödä, niin pitäisikö meidän syödä ulkomailla? Kyllä. Osaakohan sitä ruotsiksi syödä? En minä tiedä, on se kyllä vähän heissään. Joo. Hampurilaisravintolan listallakin oli muun muassa tilpehöörejä. Kyllä. Kyllä siellä oli paljon kaikkia muutakin. Pitääkö ihan ostaa sydämen tahdistin? Niin oli jo. Oli saatavilla ravintolasta. On, ja... on. Joo. Onko meillä kaikki tarvittava muuten mukana? Kamerat ja vehkeet ja... Vittu, missä Janne on? Ei saatana. Unohti hakea Janne mukka. No minä vähän mietinkin tässä, kun mä yritin antaa ylävitosta, että missä se on. Ja mä oon koko matkan miettinyt, että onko meillä nyt kaikki mukana. Niin sitä se mun uneni tiesi, että jotakin me unohdettiin. Nonne. No. Ei me viti enää palata takaisin. No ei me tästä enää viti. Ja Jannehan on dietilläkin kaiken. No se. Ollaanhan mekin muuten. No niinhän me ollaan. Mutta me ei olla niin raakoja, että Ja eikä me sovittu, että mitä kuvauksissa tapahtui, niin sitä ei ole tapahtunut. Kyllä, kyllä. Aattelepa, kuinka moni näyttelijäkin joutuu suutelemaan omaa sukupuoltaan, vaikkei olisi niinku semmonen, että... No hyi, me en ole kyllä ikinä näyttelijäksi. No niin, mutta sitähän ei ole tapahtunut, jos se on tapahtunut videolla. No ei. No me ei ainakaan meidän videolla aleta suutelemaan koskaan. Vetipä hiljaisesti, eikä sulla jotakin ole mielessä. Näinkö tässä nyt kävi niin? Ei me siihen ruveta. No ei. Niin eihän tämä mikään elektroniikka ei. Ohjelma ole. Ei. Se olihan se meillä se yksi nainen siellä nurkassa silloin, kun tehtiin sitä pizzapurkeria, niin sitähän nämä voisit suutella. Oli, ja tiedätkö, mä olen nähnyt unia siitä. Se on niin kaunis. Huhhuja. Se oli sen verran hiljainen, että näettiin sen nimiä, mutta mäpä tiedän. Se on Muikkeli. Muikkeli? Joo. Joo, sehän on tuttu nimi tuolta Itä-Aasiasta pääsee Muikkeli. Joo, aletaan lähestyä valtakunnan rajaa. Onko passi ja hammasharja mukaan? Ei. Ei mullakaan. Mutta on mulla se... Mikä pizzapassi se? Joo, koronapassi. Niin, se joo. Siinähän on sillä, että kun sinä 9 leimaa osunut siihen, niin sitten saa ilmaisen pizza. Niin joo. Mitä kaista on tullut aiheen? No, onko sulla mitään tullattavaa? Tätä asfalttitietä. Onko sulla mitään tullattavaa? Mulla. Niin. No ei mulla. Varmaan. Tämä se on aina jännä tilanne. Oo. Katoppa nyt lukkee siellä. Smerike. Mieti tullessa. Svärje. Mietipä sitten tullessa, kun ne liputtaa meidät tuonne, kuule tänne rakennuksia ja kuuluu se kumihanskojen räpsähys sinne. Niin joo. Ja se on mukaan. Oo, mutta minäpä tässä edellisen kerran, kun kävin täällä Hapitsulla, niin ostin silloin semmosia tuotteita, mitä ei saisi tuoko kilon. Tai siis niitä ei saa tuoko kilon. Jaa, onko näkkärissä rajoitus? Joo, niin en sen enempää tuokkaa sitä koskaan. Kato, nyt meidän pyssäytetään täällä ruottiksi. Oh, ja mun koronapassi on muuten tuolla kamerassa. Ei pyssäytetä, me päästään menemään. Anna käydä sen kameran. Kato, kun päästiin ilmaiseksi ruottiin. Joo, niin meni ihan senat sakasit tässä, kun... Missä se on se ruokapaikka? Eikö se tuossa on. Tuossa on ne Onko se tuolla? Silloin tuolla on. Onhan se tuollahan se on. Eivät mun autoa kollanneet, mutta perässä tuli auto. Niin sen kuule kollasivat aivan täysin läpi. Se oli aika jännättä. Aurinko paistaa niin silmät, ettei milläkin jossa aja autoa. Mä pidän edelleen tätä passia tässä käjessä. Ja Ei ne kysy tuolla hampurilaispaikassa sitä passia. Siihen ei saa, ei kysy. Eli me mennään syömään tuonne Max-merkkiseen paikkaan.
Ei tämä niin helppoa ole tämä ruoan tilaaminen kuin voit luulla. English. English. Eat, eat. Syö sisään. Yes. Meals. On kyllä hankala. Mikä tuo plant beef? Eikä tuo joku kasvispiiri? Todennäköisesti on. Vittu, mennä sitten on vekeä. Olis muuten pikkusen. Siinä olisit sitten mennyt kassalle sanomaan, että en minä vekeä syy. Green menu. Ei täällä ole muuta kuin. Meals. Eikö? Käännisen. Ei. Eikö täällä pysty niinku menemään kassalle, että hei, mä haluan syödä ruokaa? No voi, mutta en osata ruokaa. Grand Deluxe. Onko toki plant beef? Vege? On. Oh. Täällä on pelkästään vegeruokaa. Smoky chipotle burger. Tuo. Sitten, onko minua? Kyllä. Ne tuossa jossakin doublet ainakin puhkuit, mutta... Niin oli, missä ne doublet oli? Tuossa on tuommoisia. Tuollahan pegoi. Mutta tuossa olisi vekeä. No, voi että. Meni jo. Niillä kai sitä pärjää. Continue. Voi että. Me tilattiin tämmöset ja aletaan ottelemaan ruokia. No niin, Ruotsiin saavuttiin ja Janne tosiaan ei ole mukana, kun se jäi töihin vuolemaan kultaa. Arkipäivänä ollaan liikkeelle. Tämän näköiset eivät saa. Ja tuossa on tuo mun chipotle-burgeri. Näyttää äärimmäisen hyvältä. Aikeasta on muuta tämä tuppelijuttukin. Aika ihana. Pekonia ottiin vielä ekstra. Sitä ei hirveänä näytä tuolla ole. Ja sitten ne juustoranut, eli se on ranut ja siinä on juustokastikin sipulia. Jalopenoja, pepperoneja, mitä ne on ikinä onkaan. Se oli kiva näköinen se ruuto, missä se oli semmoinen juustoruuto. Semmoinen, kun olisi kotona, niin tulisi aika paljon syötyä juustoa. Maistetaan, mun hirveän enää. Maistetaan. Ja tipi. Buffalo hot sauce. Aavistus tuli sutta. Juusto, ranut, aivan jees, mutta ehkä suolaa saisi olla enemmän. Joo, mutta tähän saa lisää. Kyllä. Rapiat, hyvät ranut. Itse en tykkää tuossa, että lyötiin tuo sipuli tuohon päälle. Mulle käy. Hei, annako meillä on haarukka ja niitä papereita tuolla toisesta pöydältä? Tässähän on hyvä, että on tämä haarukka, koska nämä ranut on täällä vähän juustoisia. Oi että. On muuten hyvä juustorano. On. On. Entäs burger? Otetaanpa vielä tarkemmin tuolla ihan kuupaankin. Elikkä on semmonen premium burgerin näköinen. Ei ole yhtään saman näköinen kuin vaikka Mäkkärin hese. Mutta onko tää niinku paikallinen vastine niinku Mäkkäreille ja Hesburgereille? En tiedä. Vai onko tämä ainakin vähän semmonen parempi vaikutelma? Ai ihana. Voi estas. Pihivi on aivan ihana. Oh. Tässä on joku semmoinen vähän savuinen teko. Mm. Maku. No onhan tämä semmoinen premiumipaikka, että ei voi verrata siis Mäkkäriin ja Heseen verrattuna, niin siis satanolla. Mm. Kyllä. Ja siis, tämä ei ole kallis kuitenkaan. Ei. Ai ihana. Täällä voisi käydä toistakin. Mä aina kun mä käyn täällä päin, niin mä käyn Meerin grillillä. En oo koskaan käynyt tässä. Moni on sanonut, että käynyt. Mä oon joskus käynyt, ja, mutta niin kuin muistelet on hyvät evät, mutta oli vielä muisteluita paremmat. Mm. Sanotaan, että tämä burgeri mulla menee ehkä... Mennäänkö ihan top 5 burgerista, mitä on syönyt? Kyllä mulla ainakin mennään. Ihan huikea. On. Tästä ei kyllä oikein muuta voi sanoa. Alkumista itse sanon, niin koska en ole sipulin ystävä. Senkään ystävä. Mä en ole minkään ystävä. Mulle kavereita. Mä en tykkää, että sipulit on tämmösiä. Mä oon sipulin ystävä. Ei mulla kaan kavereita, mutta oon mä sipulin ystävä. Mutta annetaan pisteet. Hinta koko ensinnä. Me otettiin kaikkia lisukkeita, niin
sehän vaikuttaa, mutta tässä on syömistä ihan hyvin, niin mennään ihan 4/5. Ja sitten meillä on muuten nämä. Niin on. Wingsejä. Nämäkään ei monta euroa maksanut, 5 wingsiä. Otetaanpa buffalosoosilla vielä wingsiä. Mihin mä laittoon mun? Mä otan sulta, koska... Sama linja jatkuu. Ihan älyttömän hyvin. No. Semmoinen rapia leivitys päällä. Buffalosoosi ei ole etikka valtainen. On etikka, mutta ei ole pelkkää. On etikkaa, sitä meinasin sanoa, että siinä on, mutta ei ole liikaa. Ei ole liikaa. Älyttömän hyvät siivet. Aivan. Mahtavaa. No. Oikeastaan voisi tästä paikasta sanoa sen verran, että miksi tämmöistä ei ole Suomessa. Ihan sinne jossakin meidän huudeilla. Tämmöisiä voisi tulla Tyrnävälle, Saarelaan. Vois. Ympäri Oulua. Tosiaan hintakoko mainittiinkin, että on ok hintasta, on syötävää. Ja parhaat pisteet, mitä mä oon antanut, koska mä annan 4,75/5 tälle makupuolelle. Aivan mahtava. No mä nakkaan sen 4,5. Mä en lähde se 7,5, koska se menisi liian... No en minä tiedä. Vittu, on tämä kyllä niin hyvä. On tämä mahtavaa. No 4,5. Sillä mennään. Kokonaisuus, hinnat, kaikki ajat. On. Nyt me jatketaan rauhassa syömistä. Kattokaa meidän muutkin videot. Rauhassa. Kattokaa meidän muutkin videot ja tilatkaa kanava. Ja käytte haavarannassa. Käykää maksissa syömässä. Mm. Ette tuu pettymään. Ei muuta. Jos. Että Jannelle terkkuja. Että terkkuja Jannelle. Harmi, että unohdit matkasta. Joo, okei, okay, moi. Moi. Jännitys tiivistyy roadtripillä. Tonilla oli toiveessa lasipullo karhu. Eikö tärpänne? Ei ollut lasipullo karhua, mutta pääsin pierun pihalle. Noniin. Joo, kokeillaan sitten auraa ja... Ja on tölökkikarhua, että... Kummasta on kovemmat odotukset? No, aurasta. Koska tölökki ei ole niin hyvää, mitä lasipullo on. Tällä mennään. Seuraavan kerran ottaa oman lasipullon mukaan ja tuo sukka. Totta. Ei niin, näillä mennään.